sä ottanut mun huumeita? No muutamastako murusesta se nyt on kiinni? Tossa on puoli purkkia. No voiku kamalaa. Omat raajuustot. Hei, toi jääkaapin ruoka kuuluu kaikille ja sä et oo maksanut jeniäkään niistä. Miten mulla on sellainen käsitys, että tonnikala, raajuusta ja kaikki muut proteiinit, ne ei oo yhteisiä, ne on ostettu mulle. No herra on hyvä nyppistä vaikka yhden kerralla siitä pois. Meiks me sun lääkekaappiin käymään ja vähän popsimaan huumeita? Ne on yhteisiä. Se on aivan eri asia. Sä tarvit sun lääkkeet, mä tarviin mun huumeita. Niin, mä kuolen ilman mun lääkkeitä. Niin, mutta mä en pärjää ohjelmassa, jos mä saan huumeita. Sä olet niin... Roope Ankka. Itse olet. Mitä täällä oikein tapahtuu? Joonatan on täysin. Maton tamppaaja. Tämä nainen tässä ei arvosta ollenkaan muiden Hemmetin huumeita. Ja sä et ajattele mitään muuta kuin noita sun säälittäviä pikkulihaksiasi. Mistä nyt oikein on kyse? Juuri otti mun Huumeita. Ja mun tietääkseni edelleen sieltä jääkaapista saa ottaa ihan kuka tahansa. Huumeita. tasan tarkkaan tiesit, että toi on mun. Anteeksi, riitelettekö te juustosta? Kyse on periaatteesta. Ei vaan sun pikkumaisuudestas. Älä sä mulle ala selittää kuule mistään pikkumaisuudesta. Äiti, voisitko nyt vihdoin sanoa tolle, että sieltä jääkaapista saattaa ihan kuka tahansa Huumeita. Mä menen kirjoittamaan tästä lähtien joka purnukaan viereen, että kenelle se oikein kuuluu. Vai laitetaanko vielä oikein rosinatkin puoliksi? Meillä on Tanja kanssa sviitti varattuna. Mennä. Pois. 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 Minne ne oikein lähti?